No niin, nyt pitkästä aikaa tekniikkanurkkauksessa vähän asiaa. Tälleen kesän helteilläkin täytyy näitä tietsikoita huoltaa, niin tässä olisi nyt tämmönen Intelin i7-4770K prosessori ja tästä olisi nyt tarkoitus irrottaa tää lämmönjakaja tästä ja vaihtaa sisältä tahnat, kun haukkuvat heikoksi noit Intelin. Pitäisi ihan jopa 20 astetta parantua lämmöt, mutta sehän nähdään, jos me saadaan onnistunut työ. Tuolla televisiossa näkyy on vaaran paikat, tuossa näkyy prosessori, on tää kiiltävä, vasemmalla puolella on noita komponentteja, sit mitä pitäisi varoa tässä työn aikana, ettei oo entinen. Eihän tää maksa kuin 320, ei tää onneksi ole mikään kallis, mutta eiköhän ruveta tästä työstämään. Sit mä otin tosta tämmösen Brännikän partahöylän terän, se on ohkainen, niin se pitäisi tonne väliin. Aloitetaan nyt täältä vasemmalta puolelta, kun tää on turvallisempi. Eli tohon kulmasta vaan, mä oon itse asiassa vähän tässä jo tehnyt alkuun, eli se lähtee aika helposti tommosella nitkuttamisella tosta. Ja sitä sit pikkuhiljaa tehdään ja katsotaan, ettei toi terä uppo liian syvälle tonne. Vähän se siitä ylemmäs. Tähän tyyliin. Olen näköjään sen verran hyvän pohjatyön tehnyt ja tässä ennen videoita siirrytään sit suoraan tänne vaikeammalle puolelle, jossa on vielä aika paljon onko sitten jotain epoksia vai millä toi on kiinni, niin ollaan täällä haastavalla puolella. Eli tätä sit vaan nytkytetään ja olevinas ollaan kovin varovaisia. Tässä saa, sit kannattaa myös varoa, nää on teräviä, ettei omiin sormiin nyt ainakaan sit viillä ja sen takia on nämä kumihanskat kädessä, kun varmaan tulee koskettu tänne prosessorin kontaktipuolelle, ettei sinne nyt kauheasti jäisi mitään rasvaläikkiä sitten. Joo, ihan tämmönen vaan, eihän tässä mitään järkeä ole. Mut tehdään nyt, saadaan jotain materiaalia tähänkin. Pitkästä aikaa varmaan siellä on monet janoiset katsojat odottelee siellä jo, että miksei mehtävarikset laula, mutta eiköhän se tästä taas. Mulla ei ole kyllä ihan, tää on ihan ensimmäistä kertaa mä oon tämmöstä hommaa tekemässä, ettei oo mitään maailman parasta praktiikkaa tähän, mutta toivotaan, että tää nyt ei ainakaan menisi rikki. No niin, mä oon nyt aika hyvin saanut sitä tuolta. En oo ihan tonne pahimmilla alueilla vielä lähtenyt. Mä pistin kaksi terää päällekkäin ja koitan nyt, että lähtisikö se tosta ja vois vähän antaa sinne pientä. Otetaan suuresta vähän vääntöä. Koittais. Terät on kyllä niin ohkaisia, että ei se ihan ei taida vielä antaa periksi. No, me jatketaan harjoituksia. Koitetaan kohta uudestaan. No niin, nyt ollaan toivon mukaan tultu siihen pisteeseen, että saatais tää vihdoin ja viimein irti. Nyt antaa ainakin sen verran periksi. Noin. Nyt ollaan jännän äärellä, että on komponentit ehjät. Kädet tärisee ainakin niin paljon, mutta hyvältä näyttää päällä. Nyt tärisee lasentaja kädet, mutta tästä äkkiseltään kun katsoo, niin näyttäisi, että emme ole saaneet vahinkoa aikaan, mutta ainakaan silmin nähtävää vahinkoa. Paitsi että tuolla on jotain. Mitäköhän se oli? Ei se. Näytti kuparilta, mutta ei. Nyt seuraavaksi mä rupen puhdistaa tätä mustaa töhnää ja
koita saada nyt tämän kädet vähän vakaammaksi, niin jatketaan. Ihan vaikuttaa. Siinä on rohvessori ja siinä on kanta. Jees, sitten puhdistellaan seuraavaksi. Otin tosta hiukan tommosta alkoholipohjasta desinfiointiaineet ja sillä otetaan suurimmat noin vanhat lämpötahnat tosta. Se on aika tommosta kuivaa korppujauhoa, kun tosta tulee, ei ainakaan henkilökohtaisesti herätä mitään luottamusta tähän Intelin lämpötahnaa, mitä he sit käyttääkin, mutta puhdistetaan tää nyt sit lopuksi vielä paremmin, ja alle toi musta töhnä, niin se lähtee parhaiten ihan tosta hiukan, kun käyttää kynttä, niin. No niin, nyt ollaan saatu tämmöiseen vaiheeseen, että aika puhdasta on, niin sit pitäisi suojata nämä, käytetään kynsilakkaa, niin, koska meillä tulee tohon päällä semmoista lämpötahnaa, mikä johtaa sähköä, ja me ei haluta sit taas, että se joutuu tekemisiin näitten kanssa, ettei näitten välille tuu mitään oikosulkua, niin. Näitä hommia on silloin joskus ennen vanhaan paljon tehty tämmöttis. Noin, nyt siinä on tasainen lakkakerros ja sitten annetaan sen kuivua ja he ovat siellä suojassa. No niin, nyt meillä on virallinen puhdistusliina vielä. Mikä tuli tämän Liquid Ultra lämpötahnan mukana. Ollaan vaan tarkkana, ettei me osuta tonne, missä meillä on lakkaa, koska ei me haluta, että se nyt lähtee pois. Noin. Sitten puhdistetaan samalla tämä IHS. Mistä lähtee, jostain lähtee mustaa. Sitten mä otetaan tätä. Tästä. Tässä siinä ohjeessa sanottiin 3 tommosta viivaa vai? Tulikin jo liikaa. No. Koitetaan elää nyt tämän määrän kanssa, mitä siihen tuli. Muistetaan, että on johtaa sähköä, eli koitetaan hyvinkin pitkälti pitää se tässä prosessorin pinnalta tavara. Vähän mä pistän tätä ylijäämää nyt johonkin muualle. Uskoakseni tää on aika lähellä semmonen määrä, mitä me halutaan sitä tuohon. Sitten mä otan vielä tuot noin yli tulleet. Koitan ottaa. Oh, mä uskon, että me ollaan aika lähellä sitä tulosta, mihin meikäläisen ammattitaidolla päästään. Sitten lyödään tämä tonne koneeseen. Ja.
varmistetaan, että se on siellä oikein niin kuin se nyt on. Sitten otetaan täältä meidän puhdistettu IHS. Asetellaan se. Vakain käsin laakista paikkaan. Toivotaan, että se ei nyt kauheasti liiku tässä. Se olisi siinä. Kontaktipinta. Ja sitten lisätään varovasti siihenkin väliin tätä ihmeainetta ja tällä kertaa hiukan vähemmän, kun tiedetään, että miten se käyttäytyy. Meidän pitäisi saada tää laakista siihen päälle. Toi tuntuu sattava. Nyt yhtäkkiä tulikin jotenkin tosi kuuma muuten. Meillä on muuten mitään tommoista ensisammutuskalustoa täällä, että jos... Ei ainakaan kilahtanut mitkään käänteet. 29 astetta lämmintä. Eli ihme, jos täällä vähän hikoillaan. Miten sitten Elmeri, katsotaan. Noni. Näin pitkällä päästiin jo. Pakko avata tuolta heti. Näkee vähän missä lämmät huitelee. Tarvii paniikkisan, mutta... Ei vielä ainakaan. Mitään sen kummanpäin. Mä pistän tosta pari ajoa lämpötestailuja ja katsotaan, että mihin tää johtaa. Pieni kivi vierähti jo sydämeltä. Mut jatketaan harjoituksia. No niin, vielä isompi kivi vierähti sydämeltä. Vedettiin ihan pikaiset testit tuossa ajoin ennen kuin aloitin tän projektin ja jälkeen, niin minimissään 20 astetta ja joissain koreissa oli jopa suurempi toi lämmön pudotus, eli puhuttiin yli 90, mitä meni ennen tätä ja nyt hädintuskin sinne 70, eli voidaan puhua todellakin onnistuneesta asennuksesta, mutta vielä on tietysti täytyy käyttää ja ajaa vähän testejä ja katsoa, ettei mitään ikäviä blue screenejä tule, mutta vähän ääni tässä värisee, kun sen verran köyhällä työttömällä ei ole varaa tämmösiä pelleilyä tehdä, mutta onneksi nyt onnistuttiin. Tässä oli paljon hyvää.